Joo, mä oon Pukko Jaska. Jos et tykkää haista paska, mä backstabbään ja myös räppään. Jos yrität saada ränkkää, niin saat puukosta selkään. Koska mulla on siihen skilli, sulla on vain rillit. Ja mä syön sun tillit. Kun sua stabbään, niin sua en nääkään. Koska ostan ketsuppia suoran kaupasta. Sen kerran myös yksi pasta. Jos haluat juotavaa, niin kyllä verta saa. Ei saatana. Mutta riitos, sit pellittiin. Sori, pitää mennä. Moi.